jo paikalla? Ei oo, puoli 12:30 tulee. Ootas tosta. Onko auto oli ilmoittavia sarroja? Sosialistit on yhdessä perkeleet. Semmoiset tervehtien lehti. Joo, laitetaan semmonen, että te kuvatekstiksi laitetaan, että miehet eivät osaa käyttäytyä, mutta minä rauhoitin tämän kuulla taas. Hieno asia. Okei. Ei nyt tukana tää niinku tämmönen Mitä just? Se käytiin sodossa näästä. Tää kaveri on ajanut Mikan tähän alueelle, hänen se osaa siirtää. Niin jos hän... Tää on liikunta-alue. Tämähän on ihan reilu tapa. Soinu tulee tähän. Joo, tämähän on ihan reilu. Niin. Jos hän haluaa olla Mikan vaalialueella, niin hän mainostaa silloin Mika Niikko. Ihan siirrä tästä meidän vaalialuetta pois, niin me otetaan se heti pois. Onhan tämä alue on vuokrattu Mika Niikolle. Eikö se ole hyvä? Niin. Eikö se ole hieno? Niin. Me keskusteltiin, mutta teille ei sovinut siirtää sitä pois. Niin, siirtäkää pois. Kiitti. Tait hyvä kohta. Kato, nyt kun ihmiset tulee suoraan, että ne... Hän on tullut Mika Niikon vaalialueelle. Tässä on Mika Niikon vaalitalous, me ollaan vuokrattu tää alue kuuluu siihen. Tähänkään ei saa laittaa autoja, edes markkina-ihmiset. Miksi Sartimolla on oikeus tulla häiritsemään tähän näkyviin? Hänen ollaan keskusteltu jo. No, kaveri taas vähän lämmettä. DDR osoitti, mitä teidän oppi on. Ihmisiä kidutetaan sosialismin nimissä. Kuule, mä tunnen muuta paljon ihmisiä. Kuinka hyvin tehdään Tää todistaa sen. Mistä helvetistä mikä ihmeen fasisti? Tää on meidän alue. Mistä lähtien kadut on ollut? Tämä on vuokraturvallisuus. Siihen kuuluu myös tämä alue. Sen alue. Todellakaan. Ei meillä ole sellainen. Ei todellakaan kuulu Se on jalkakäytävällä. Hän on parkkeerannut jalkakäytävällä. Jalkakäytävä menee tässä, jos sinulla ei ole silmiä. Tämä auto on jalkakäytävä. Ja sitä auton pois. Mä en tule Vasemmistoliiton eteen provosoimaan. Mitä tässä on? Niin. No nyt siinä on meidän maailmannyt, koska se on meidän alue. Ette te omista. Missä kohti siinä lukee, että teidän on? Tässä voidaan lähteä käräjäoikeuteen. Mene vaan käräjäoikeuteen. Vedän vaikka huvioikeuteen. Tää on yleinen alue, he kummin. Niin nimenomaan. Tää on yleinen alue. Tää on yleinen alue. No, mutta kumminkin. Tämä on yleinen alue. Se on suojatie. Saako suojatteelle parkkia? Vaikka koko ajan. Se on jalkakäytävä koko ajan. Rupee ihan liikaa. Tervetuloa DDR:ään jälleen. Tässä on nostalgiaa. Kuule, mä tiedän monta ihmistä. Sielläkö te asuu? Ihan Suomi vaan. Näyttää olevan. Tiedän minkälaisia nämä marksalaiset sosiaaliset on. Näyttää Joo, vankilasta terveisiä. Vihreät on vielä pahempi, että oli sosiaaliset. Joo, mutta hän ei koskaan mennyt enää Itä-Saksaan. Terveisiä DDR:stä.
Niin. Tämä on nimenomaan sitä. Herra varmaan tietää, että DDR-miehet Honeckerin nimissä teki mitä haluaa. Siinä on hirveästi mitä eroa. Pöhöttävä jo. Teistä nyt kyllä todella pellejä, pakko myöntää. No ootteko te jotakin fiksumpia? Mä en ainakaan tullut teidän autoon. No minkä takia hän ajoi sen tänne näin? Miksi hän voinut siirtää? Ihanaa, että naiset pistää kampoihin ja ihanaa, että miehet pitää oikeuksistaan. Ei saa riidellä. Onko heillä oikeus kiinnittää toisten asuntovaunun banderolle ja Siinä kun katsoa siinä on vähän, mitä Nikon tää alueella, niin tää on hyvä diili. Tää on hyvä diili, eikö se ole? Sulla on sun laulu, siinä on sun mainosta, siinä on Nikon mainosta. No problem. Toi on ihan älyvapaa. Kaikki tässä ihan yhtä laittaa. Ei ole 10 autoa. Ei. Poliisi sanoi, että sä olet